Dödys räpettää morjata tätä Hardcoldia ja tätä viime kerralla päästiin tänne. No niin, luntataan tää nimi. Celadon City, no niin. Ja tässä jaksojen välillä mä sain hommattua sen Shinestonen, mikä tarvitaan ton munajuuren kehittämiseen. Ja sen lisäksi mä hommasin muutaman... Onks tää nyt uusi route? Onhan tää ihan pakostunut nyt ihan... Varmistetaan, että tämä on kasvanut tähän takaisin jo. Ja kävin Rocks-messäilemässä sen verran, että mä saan muutaman hardscalen lisää, koska toi Togekiss oppi tosi monta hyvää iskua hardscalien avulla. Niin, ihan näin varmuuden vuoksi. Golden Ratio. Okei, selvä homma. Nyt katsotaan, mikä Pokemon tästä tulee. Ettei näitä ihan turhaan käyty hakemassa kut Pokemoni. Grimer, okei. Se on kyllä... Tästä voisi väärää sukupuolta, koska sen pitäisi olla isäntä. Nyt on sit emmentä. Tämä. Vitsi on taitu kuulla aikaisemminkin. Mutta, eikä siinä. Ei tälle mitään muuta vaihtoehtoa kuin... Emmentä. Paitsi että... Tätä syystä hauska saa ollenkaan. Jotainko sanonut tähän taas uudelle? Ei erittäin miehistä. Ja katsotaan. Mikä on homma? Mä tää jatkuu tänne näin, joten nyt mä käyn heittämään sit tänne. Itse asiassa on mettä pyöräkin, kun me voidaan joskus sitäkin käyttää. Nyt käydään heittämässä tää Viipin peli pois ja laitetaan toi esimies takas tiimiin ja sit aletaankin painuu melkein sinne salille, tai ainakin tässä jaksossa, jos en nyt ihan saman tien, koska tonne seuraavalle routellekin päästään tonne Cyclingradille, jos oli tässä vielä sen nimi. Kyllä se varmaan oli. Katsotaan, joo, blä blä blä. Katsotaan vielä, mikä täällä on homman nimi. Tästä vedestäkin itseasiassa me saadaan napata joku Pokemoni, koska täältä kaupungista ei ole napattu vielä mitään. Okei, sieltä tuli taas Grimeri. Niin mä muistinkin, että tästä voi tulla Grimereitä, kun te surffaa. Olikohan sille, että tästä ei tule mitään muita. Jos oli silleen, niin sitten yritetään vielä pari kertaa. Okei, taas Grimeri. Siinä tapauksessa yritetään vielä tolla Goodrodilla. Katsotaan mitä. Voisi tulla mitään muuta kuin Grimeria. Okei, kokeillaan vielä uusiksi. Jos tästä nyt ei tule mitään, taas tulee Grimeria, niin sit mä en yritä enempää. Taisi nimenomaan, että mä haluan, että sieltä tulee jotain, mutta haluan tietää, että onko se Grimer vai ei. Onks tää tehty tulla mitään? Kokeillaan ihan läpältä tältä puolelta kans. Äsken tuli tota niin pelailtua tota Omega Rubia Alpha Safarin demoa. Ja ootte varmaan sitä päässyt jo tässä vaiheessa kokeilemaan, kun mä tätä jaksoa rekordaan, koska nyt on keskiviikko ja sen ois tota niin huomenna oli se päivä milloin niitä ois Suomessa jaettu. Mutta Facebookiin yhteen Pokemon-ryhmään oli linkattu toi semmonen saksalainen Nintendon virallinen sivu, missä niitä niinku oli jaossa. Sit se meni ihan superjumiin, kun ilmeisesti kaikki hyökkäs sinne ja alkoi lataille niitä, niin mä menin sen demon äsken 3 kertaa. Kun siinä se sisältö vaihtelee vähän aina sen mukaan, että monta kertaa sen on mennyt. Et ilmeisesti kymmenenteen kertaan asti sinne tapahtuu jotain, sit sekin ei tapahdu enää mitään. Ja se, mikä mua harmitti suuresti, oli, että tämä on taas varmaan ihan super väärää tietoa, mutta tai myöhäistä tietoa, mutta kerropahan kuitenkin. Niin tuossa Japani-versiossa demossa saa sen Mega Steeliksen, ja sitten kaikissa muissa versioissa saa Glalien. Ja mä olisin halunnut Steeliksen, niin sitten mä sain Glalien, joka kaikille oli female, koska mun mielestä Glalien kuuluu olla male, koska mun mielestä se näyttää ihan niin kuin male Pokemonilta, niin sen takia mä olisin halunnut sen, että se olisi ollut male. Ja koska se ollut Steelix, sen nimeksi tuli Not Steelix, koska voisi olla tyhmää, että tota, niin mä en saanut sitä Mega Steelixin, mä olisin halunnut sen, että täytyy toivoa, että sen saasin pelissä jollain tavalla, että se on vähän kuin hito demo eksklusiive juttu, koska mä veikkaan, että japanilaisetkin haluaa sen Glalien. Ja mä haluun Steeliksen. Ja nyt me saatiin Firo. Nyt mulle taas joku pientäkään käsitys, mikä tän nimi on, et onks sillä enää mitään väliä. Ainakin se yksi oli Lee Topi. Ja
No, no tää on sitten... Tommy. Joo. Näistä ei tarvi välittää enää oikeestaan näistä, mitä mä näille annan nimiksenä tässä vaiheessa, koska tää on lähinnä. Tää nyt on periaatteessa, tai on se meidän lopullinen tiimi, ja tällä me mennään, kunnes me päästään tää läpi, tai nää kuolee. Et tää on niinku, ollaan sen verran finaalista tässä jo, että no, on periaatteessa 7 salia vielä jäljellä, mut siis että tuota. Tässä on kuitenkin niin pitkällä, että nää on niinku 50 levelisiä, niin mä en ala niinku levelaamaan uutta tiimiä, jos tota niin näille käy jotain. Vaan että tää on sit niinku... Tää on sit ihan niinku tässä näin. Mä en tiedä, missä mä teen paybackin, mut sen näkään teho silti. En mä kyllä jaksa näyttää näitten puhelinnumeroit. Se on ihan turha, en kuitenkaan anna mitään. Niillä en halua, että kukaan edes soittaa mulle. Kun niiltä voi ehkä joskus superläpällä saada noita kehityskiviä, mutta enpä oo saanut vielä kertaakaan, niin aivan sama. Ja nyt Dauros hoitaa homman, koska siisti määrä näitä poison pokemoneja on tullut täällä nyt vastaan, niin Dauros hoittelee Zen Headbuttilla homman oikein näppärästi. Sitten loppuu kohta vaan PP. Mutta ei se mitään, kyllä mä pärjäillään. 35 levelinen, kyllä se jossain vaiheessa saa tän muun tiimin kiinni, toi munajuurikin. Ja mä ajattelin, että me voitais tai itse asiassa kurkkaan ihan kohta, että minkä levelliset pokemonit siellä Janinen siellä Poison salilla, koska mikäli siellä on huonompi levelliset kuin tuolla Eerikan salilla, niin me mennäänkin sinne. Että nyt vähän vaihtelee tää, kun mä niin haluun saada näille pikkasen leveliä lisää, kun se ei oo niin kuin kovin paljon kiinni, että joko me päästään ne vähän helpommalla, tai sitten että meillä kuolee lisää porukkaa. Ja mä en haluis menettää nyt yhtään pokemonia tästä tiimistä enää. En mä niin kuin alusta astikaan halunnut. Mut että nää salit varsinkaan ei pitäisi olla semmosia, että mihin me uhrataan lisää meidän tiimiläisiin. Mä nyt yritän saada ensin nää niin kuin levelit varmasti niin kuin kaikista mahdollisista paikoista ennen kuin me mennään noille saleille. Kyllä varmaan tältä rässiltä petaa toikin. Joo, sinne meni. Ja en varmaan aina näe, mä en aina kellekään näitä numerot. Ajan hukkaan tän näille näin. Melkein koko pelin niitä jollekin jaolle. Tai niin kuin kaikille jaeskellu, en mä tiedä mikä nyt oikein termikään nää on. Niin periaatteessa ihan turhaa tässä vaiheessa näin kieltäytyy noilta. Mutta eipä niiltä saa yhtään mitään, niin aivan sama, että mä en anna niille sitä. Ja nyt on poisoni. Se on melkein otettava pois, vaikka toi... Että toi sentteri... On kyllä vissi aika lähellä, joten... Tai no, okei, mä nyt... Otetaan se nyt itemillä pois. Hyvä, meillä oli berry. Ei me ihan... hukkaan sekään. Ja otetaan vaikka... karvaimo kärkeen. Mä yritän saada nää kaikki nyt johonkin. Että nää ois ainakin tasan 50 levelisiä, niin... Meillä on vähän paremmat mahikset. Ai niin, tottu ei Gyroball, sen ei ollut kovin hauska juttu. Ja Charmeleon, niin kyllä me Eart Kuoji keikataa se. Eart keikataa, kyllä. Weezingi, näin muuta kuin Shadow Balli. Ja no Slutke ei varsinaisesti ihan hirveästi. Poison Pokemonin paras puoli on se, että ne emme poisonia. Se on niinku... Poison on tosi rasittava ainakin in-gameissa. Niin... Tosi hyvä, ettei ne voi mennä pois, niin katsotaan vielä. Varmistan, että meille ei jäänny tappeluit välistä, että ei missata expaa. Okei, täällä on vielä yks. Mietinkin, että tää on semmonen fiilis, että joku saattoi jäädä välistä. Tappaiskohan tää ton? Ei. Okei, nyt toi Gyroball näkee useammallakin, niin vaihdetaan siinä tapauksessa Pokemoniin. Air Power on tähän väliin erittäin nautinnollinen. Tulee Weezingi. Laita surf. Ei ku... Ai niin, meillä on nyt Choice Spexittari, joten meidät ei onnistuttukaan siinä. Mulla ei niinku tänään
puhuminen onnistu yhtään, mutta siitä huolimatta tekin mieli rekordaamaan. Onnistuiko mulla puhuminen aikaisemmin tänään, ennen kuin mä rupesin rekordaamaan. Pelattiin Miksun kanssa Borderlands 1 tuossa jonkin aikaa. No, 4 tuntia. Hei. Tästä ei saatu napattua mitään. Terve vaan, jätkä. Ja hei. Hakataan nyt nääkin pojat täältä vielä. Kaikki mahdollinen expa talteen. Vedetään Ice Shardi. Se riittää. Ah, se kuolikin siihen. Vaihdetaan kärkeen tuon koffiina, kun näiden karvaamoon vittis läpälläkään alkaa uhraamaan, jos sieltä tulee yhtäkkiä joku Steel Wing, joka tekee ihan hillittömän paljon damagea. Sitten on Thunderbolttia kertaa varmaan 3. Näitä ei ole hirveän huolestuttavan levelisiä. Okei, sieltä tuli Dodua ja Dudria. Ihan hauska idea, että niitä oli tolleen. Jos tiedätte, mitä tarkoittaa. Näin sieltä tuli taas Grimeri. Katsotaan, jos täältä tulisi jotain muuta, koska tässä me saadaan napata taas jotain. Raimerihän se siellä. Kokeillaan vielä pari yritystä. Tästä tulee levelikin nyt. Koffiinalle erittäin hyvä. Ja okei, okay, Fiiro, eli täältä voi tulla jotain muuta kuin Grimereita, jolloin pyöritään tässä vielä hetki. Ja laitetaan sitten laitetaan vaikka kunku tarkelkeen. Siinä nyt on se choice specs, mutta ei se mitään. Sen kun on. Tästä kuitenkin tulee pikkasen expaa ja kokeillaan vielä tän jälkeen 1. Jos ei tule mitään, niin sit mennään vaan eteenpäin, koska no niinku mä aikaisemmin selitin jo, että ei sillä niinku uusilla Pokemonilla tässä vaiheessa on niin paljon merkitystä. No se lukuma sieltä tuli kuitenkin. Nyt tää nyt on ihan selkeästi tää on vähän vanhempaa sorttia, tää Lavaari. Asia kunnossa. Sitten. Ja sitten. Mulla on Pepsiäkin tossa pöydällä, mä en vielä juonut sitä. Kohta on vissiin parempi laittaa Pepsit huulille. No niin, täältä niin oli ainakin ykkösgenen peleissä Move Deleteri. Nyt se olisi kyllä maistunut, kun mä olisin voinut opettaa ton Returnin parille Pokemonille, kun ton Strengthin tilat ainakin yhdelle. Kun se Strength on hyvä olla tiimissä, ei tarvitse koko ajan lähteä hakemaan, jos se tarvii. Ja nyt kun silloin kun tää tallentaa, niin katsotaan minkä levelistä. No okei, okay, itse asiassa. Täällä on paljon mukavamman levelliset Pokemonit kuin tuolla Eerikan salilla. Me mennäänkin tää paikka nytte. Vaihdetaan lennosta taktiikkaa. Laitetaan tuo karvaimu kärkeen. Nää vissiin saattoi olla vielä semmoinen, joka tappelee. Ei ollutkaan. Kun jossain senttereissä on niitä heppuja, jotka haluaa tapella. Niin kuin jostain syystä. Ja mä nyt oletan, että täällä fussia sitten se ei ole hirveästi mitään tutkittavaa, niin mennään vaan ihan saman tien tänne mestoille. Ja joo, näköjään näitä kaikki vastaan voi tapella, että ei ollut mikään semmonen, että ne avataan kopioita, että vastaan ei tapella. Koska mä nyt en ole ihan varma, että miten nämä kaikki salit menee. Et ilmeisesti näissä kuitenkin on näitä muitakin kouluttajia, niin kuin oli Surgen salillakin. Mä muistin, että Surge olisi ollut vaan yksinään siellä. Mut sen mä olin muistanut Veerin, joka huomattiin silloin jakso tai 2 sitten. Mä en enää muista ihan tasan tarkkaan, että miten nää on mennyt, kun mä oon rekordannut näitä useamman, niinku ihan muutaman päivän sisään. Bulbasaur, lata Avalanche. Ois varmaan toi Ice Shardikin ehkä riittänyt. Ivysauri. Tai Koffiina varmuuden vuoksi. Lata Flamethroweria. Noin se. Meni ykkösä. Ja Venusauri. Pidetään Koffiina. Laitetaan Flamethroweria taas. Kes Ludgepompina. Tää on ihan hyvä tankki tota vastaan. Se on level 40 jo. Ei siinä varmaan enää mene kun... No. Jakso tai 2, niin me päästään ottamaan toi mukaan. Tai olen nyt koko ajan pyörinyt mukana, mutta että päästään niin kuin käyttämään taas kokonaistiimiä. Ja nyt tämän jälkeen mä käyn vielä ihan varmuuden vuoksi, että saadaan PP täyteen ja toi vähän HP on hävinnyt, niin käydään hakees HP täyteen ja mennään sitten tohon Janinelle. En halua riskeerä mitään, tää on vähän tämmöstä nössöilyä nyt, mut ei voi mitään kyllä Nutslocke pelaa, ainakin ymmärtää mikä on homman nimi.
Ja kun jotkut tota, niin pelaa tätä silleen, että saa ostaa hiilausitemeitä. Mut mun mielestä se, niin kun, ei tää kovin suuri vaiva oo rämppää tuolla hiilaamassa ja sit se, että sitten tota niin toi se pelikerta loppuu tai Pokemoni kuolee käytännössä vaan silloin, kun vastustaja krittaa. Et ainakin se on niinku mun henkilökohtainen mielipide siihen, että mä tykkään tästä, että ei osata hiilausitemeitä, koska silloin pitää miettiä muutakin kuin sitä, että monena vuorona putkeen käytetään Furnestoria tai Hyperpatia, niin en oo kokeillut edes semmosella taktiikalla, mutta tota, niin jos ootte pelannut sille, niin kertokaa emmeistä, oliks jotain, niin minkälaista se oli. Täällä on jotain sit ihan varmuuden vuoksi tähän, niin mä kaadan silakaan. Kaadetaan Pepsodentti. Niin voidaan nauttia siitä samalla, kun tuhotaan toi salijohtaja. Mä luulin, kun mulla on toi Psypokesin tällainen sivusto auki, missä näkyy noi, no niinku järjestyksessä noi salijohtajat. Niin mä luulin, että se olisi ollut silleen, että ne on siinä järjestyksessä, että missä ne kannattaa mennä, mutta eipä oho, sehän pavahti mikkiin kivasti. Niin luulin, että se on siinä järjestyksessä, että missä ne kannattaa mennä. Mutta eipä ne näköjään olekaan, kun tää on niinku tuolla listalla sit jo niinku neljäs. Mutta tällä mennään, ja tuolla on ensimmäisen Crobat. Joten mä taidan pitää tän karvaimman tässä kärjessä. Fufufufufu. Oli esittävinä, ettei se ollut se oikee kouluttaja, mutta kyllä se oli. Tää meni täydellisesti, on ollut kaikki supervittumaisia. Screech, Supersonic, Confuse Ray. Mä en tajun, miksi on Supersonic ja Confuse Ray. Tää on ainakaan hillitönt vittuiluun. Okei, tuolla on Explosion. Voi vähän huolestuttaa. Laitetaan esimies. Mä en usko, että toi nyt räjähtää, mutta jos räjähtää, niin selvä. No voi... Selvä. Mitähän mun kannattaisi tehdä? Double hit sludge bomb, eli sludge bomb ja toxic explosion. Vähän huolestuttaa toi explosioni, mut. Käytetään waterfall ja yritetään flinchaa se. Okei, se sludge bomb uudelleen. Joten... Tuntuu vähän pahalta käyttää full restore, mut nyt mä aion käyttää, koska mä en halua, että tässä käy mitään. Ja nyt uusi waterfall. Ei hitto. Voi paska. Nyt. Kuole. Ei. No. Nyt kuole. No. No ainakin se meni varmaan päälle ja se ei räjähtänyt ja tappanut ketään muut, koska se oli se mitä mä toivon. Pelkäsin kaikkien eniten, en toivonut. Tuolla on Signal Beam, Psychic, Sludge Bomb. Signal Beam on vähän hankala. On se varmaan fiksu vetää karvaimmalla, koska niin paljon kuin toi näyttää lentävänkin tossa, niin kivasti siihen toi silti tehoa toi Earthquake. Ja Ice Shardilla viimeistellään. No, Ariados jäljellä. Tuolla on kyllä huonot iskut. Ja ei sillä mitään fighting-tyyppi iskoa ainakaan ole, niin voidaan vetää Zen Headbuttilla. Kertaa 2. Sinne sujahti. Se on 2 Ariadosta. Okei. No mikäs siinä? Kokeillaan paljon Earthquake tekee. No, ainakin pikkasen vähemmän. Tein, mutta sen headbutti kehii ja se on siinä. Se saattoi olla vissi jopa kritikaali. Mä en nyt ihan... En ollut varma, että näinkö mä oikein. Ja sieltä saadaan Poison Jab. Joka itse asiassa saattaa olla ehkä parempi isku tolle meidän... ainakin jollekin Pokemonille, koska... niin täytyy katsoa, miten toi... Nidoqueenin ja Weezingin noi statsit meni, niin mä saatan opettaa jomankumman Sludge Bombin tilalle ton Poison Jabin. Tai sitten se tota niin silvii jossain kohtaa. Mut hyvä toikin on olla. Ja nyt käydään hiilaamassa. Ja sillä aikaa kurkataan, miten nää menee nää levelit suurin piirtein. Okei. Laitetaan tää vielä vähän varmuuden vuoksi tallennellaan, ettei tarvitse mennä uudelleen. Seuraavaksi meidän kannattaisi periaatteessa mennä Mistille. Tai sitten... Niin, no meidän kannattaisi periaatteessa mennä Mistille seuraavaksi. Tää toinen vaihtoehto on sitten, että menee sinne Eerikalle. On meidän uudestaan ei tarvitse tallentaa. Ja kurkataan tää kaupunki vielä.
että onko täällä mitään ihmeellistä meininkiä. Ne Safaritsonille ei lähetä nyt seikkailemaan. Kato, tuossa on pokepallo, mutta se olikin tuollainen aprikorni vaan. Tämähän silleen oudon olo, että nää laittoi tän koko niin kun, tän alueen, tän kanton tähän. Ja täällä on tosi vähän tekemistä. Että täällä on lähinnä vaan, että me vaan juostaan nää salit läpi. Ja sitten ei täällä oikein ole hirveästi mitään ite meitäkään löytynyt. No sieltä saa lisää quickballeja. No sitä on muutama, kun meillä rahaa on ylimääräisenä ihan tajuttoman paljon. Ja sitten kurkataan nyt nopeasti, että onks täällä mitään ihmeellistä. Yksi tyyppi on sanonut, että shardeja berryiksi. Mä vikkaan, että niillä shardeilla voi saada jotain fiksumpaakin. Ja katsotaan Pokegearista, mitä tää meidän mappi näyttää. Tää veis tonne. Ja siellä on se Snorlaksi edes, joten me ei varmaan mennä nyt tonne. Vaan mennäänkin käymään tuon sentterissä ja lennetään tonne lähemmäs, et Mistin kaupunkiin. Mä en ole ihan varma, että päästäänkö me sinne nyt, mutta ainakin sitten ollaan lähempänä jotain toimintaa, niin katsotaan mikä on homman nimi. Tietysti me voitaisiin opettaa kanssa Fly-periaatteesta tälle Togekissille, mutta se ei kuulosta hirveän hauskalta idealta. Koska tämän Attack on ihan kammottava, joten ei tehdä silleen. Vaan otetaan tuolta taas toi meidän vanha kunnon Spiro, joka on meidät lentänyt tämän koko meidän läpi pelupissiin. Vanha kunnon liittopi. Mistin meistä on tuolla, joten mennään Saffroniin ja kokeillaan mennä sieltä ylöspäin. Mä en oo ihan varma, että mentiis me viime kerralla. Tai yritinkö mä mennä tonne ylöspäin. En vissi. Niin, katsotaanpas. Tuntuu tosi hämmentävältä, kun pitää oikeasti ihan miettiä, että mihinkään tässä pitäisi mennä. Yleensä Pokemon-pelit muistaa niin hyvin, että se on semmoista, että sen kun menee vaan, mutta nyt tää on vähän tämmöistä seikkailemista vielä. Okei, kun tännekin näyttää ihan lupaavalta. Tässä on toi heppo, joka estää taas tonne menemisen. En jaksaisi... niin, tää näkee vaihetta, että pääsee tälleen kivasti menemään monesta paikasta. Ei tarvitse mennä sen kutpuun kautta. Ja sehän taas olla, että toi Misti ei tähti olla tässä salilla. Vaan tässä oli just se joku pienimuotoinen juonisysteemi, että se oli siellä yläroutella. Ja sitten se piti käydä hakemaan sieltä, että se on se joku Team Rocketin jätkä. Ja ne kaikki kyllä selviää tässä ihan lähiaikoina. Se nyt tässä jaksossa kuitenkaan. Katsotaan, tää höpöttelee vaan menemään jotain. Ja noin laitais vaikka koffeina kärkeen. Ja täällä todennäköisesti päästään tappelemaan ainakin joidenkin kouluttajien kanssa. Ei tää varmaan niin paljon, että me ei päästä sitten jaksossa sinne Mistin luokse. Täältä me saadaan napata jotain. Okei, Weepin Bell ei nyt välttämättä ole ihan se mitä me haluttiin, koska... No, Weepin Bell. Ei me edes tarvi napata. No, Bellsprout on vähän samassa kategoriassa. Kurkataan vielä yksitse, eikä me mentäis eteenpäin. Hei Abra, katsotaan mikä on homman nimi, jäiskö se? Kyllä se näköjään jää. Jaahas. Joo, kyllä täällä on ihan selkeä juttu. Tää Luttinen. Se on se joku taivuri, mikä hillu telkkari 120 vuotta sitten. En muista siitä oikeastaan yhtään mitään muuta. Muuta kuin ton nimen. Tai ei Kori Luttinen asiakunnus. Siinä oli tuo asiakunnus siinä ihan selkeästi. Se kuoli sinne. Vähän se mun fiilis, mä en välttämättä jaksa mennä pyörimään noihin ruohoihin täällä enää. Vähän on semmonen kutina, että me ei hyödytä mitään, kun me käydään noissa ruohoissa nappaamassa joku huono Pokemoni. Aika niitä oli Disabled, just jäi huomaamatta, että se käytti sen Granbull, joka ei oo vielä Fairy-tyyppiä. Ja harmi, että meillä nyt ei oo Fighting-tyypin isku vielä tiimis mukana, mut sitten on, kun toi munajuuri on tarpeeksi on leveliä. Ei tos kyllä kauaa me, että me päästään käyttämään sitä. Joten hakataan nää heput vielä täältä. Ja jos me päästään sinne Mistin luokse vielä tässä jaksossa, niin vois vaan käyttää Sludge Bombia, mutta ei sillä ole mitään väliä tässä tapauksessa. Niin jos päästään sinne Mistin luokse tässä jaksossa,
Niin sitten seuraavassa olisi sitten sen salin vuoro. Ja saattaa olla myös mahdollisesti, että mennään sitten käymään siellä Power Plantilla, jossa oli se mestan nimi. Ja mennään sitten Eerikan saliin, että se on nyt ihan alkaa olemaan semiselkeät kuviot ainakin. Oikein se tulee trash. Ei se mitään. Jartku oikein vaan pöytään. Ja vaihdetaan ykköseksi nytten vaikka toi Kunkutar hetkeksi. Ja sitten tuolla on joku itemi havaittavis. Ja tästä tulikin tuplamatsi. Mä en katsonut yhtään, että mitkä mulla on kaksi ensimmäistä. Okei, no ihan fine. Nyttäen täällä on Sludge Bomb menee ihan näppärästi on Parasiin ja Flamethrower menee Gloomiin. Mä sain käy superiikin tonne, no niin on Grass ja Bug, niin ei se sitä oikein estä. Sanotaan kun Sludge Bombii tonne, heit on Thunderboltin vuoro. Ja nää tietysti on niin paljon huonompi levelisiä tällä hetkellä. Mä oon kyllä kiinnostais tietää, että niin kun, millä perusteella ne on laittanut nää levelit tänne. Ja kun siis, nää on ollut tämmöset, täällä olisi ollut hyvä kouluttaa näitä sinne johdon liigaan. Mut sit nyt kun me laitetaan johdon liiga mentyyn jo, niin meillä on niin paljon paremmat levelit, että ne ei niinku aiemmin päästä tuonne itemille. Niin, et ei enää niinku maha täällä oikein niinku mitään nyt. Et silleen vähän erikoista. Laitaisi mitä tuon Porygonin osaan, on vähän kuumottavia, kun noin voi osaa vaikka mitä siistiä. Sieltä toi Ice Beam, laitetaan sit esimies. Ja toi toinen Ice Beam. Yritetään vaan Waterfallin viimeistellä. Jes, se meni sinne. Itse on tosi vähän expaa. Ah, morjes. Ja sit saakin palkinnon. En mä huomannut, kukaan oli luvannut mitään palkintoa. Ja sit hakataan vielä tää kaveri. Laitetaan surfarmuuden vois. Voisin voin ottaa Earth Powerinkin, mut... Ei vaan niin, mennä choice specsit pitää vaihtaa. Laitetaan koffiina. Vaikka täällä on pienempi levelisiä kuin meillä, niin... Silti... Kyllä täällä aika paljon on tullut loppupeleissä damakea ja... Ui, toi hydropumppi, tää ei ollut hyvä idea. Ei helvetti. Oi. No niin, mitäs? Mitäs sit keksitään? Mitäs se oli? Nyt täällä oli... Koffiina oli hyvä defense ja paska special defense, joten ei vaihda siihen. Mitenkäs tää munajuureista, että sit menee... Täällä on kyllä tosi hyvä special defense. Vaihdetaan siihen, se pääsee nyt ekan kerran tappelemaan. Ja... Käytetään extra sensori. Yes. Ja se tulee vielä Charmeleon. No sitä vastaan mä uskallan pistää karvaimon ja laittaa Earthquake, niin se kuolee siihen. Ja nyt jos sieltä tulee vielä toi... Ei tullu Ivesauri. Huhhuh. Se oli itse asiassa aika pelottavan lähellä, kun... Mentiin noin monta matsia putkeen, että mä kävin hiilaamassa. Mut nyt minusta tuntuu, että toi jätkä on tullut palkinnonkin ja muuten ollaan päässyt tähän kohtaan, mistä ei enää ainakaan pitäisi tulla noita kouluttajia, niin nyt meidän ei tarvitse lähteä juoksemaan hiilaamaan, vai voidaan ihan mennä tää paikka nyt loppuun. Okei. Okay. Plää, plää, plää. Mikä tois haluun nää? Ai sä haluu nähdä tietyn Pokemonin, sit taas antaa joku kehityskiven sen mukaan, että minkä Pokemonin sä haluis nähdä, jos muistan oikein. Ja sitten, eikö se Misti ookaan täällä? Okei, se ei näkään ollukaan täällä. Mun täytyy tsekkaa, että mikä tässä on homman nimi, että pitäis mun mennä joku toinen sali ekana. Vai pitäis mun käydä siellä Power Plantilla ensin? Mä en ole ihan varma, miten päin se menee. Mutta kaikki on selvillä sitten ensiksi on mennessä, niin... Ei tarvi. Ja sekin, että teidän ei tarvi alkaa heittämään infoa, että miten tää mennään, koska siinä kohtaa, kun te näette tän, niin mä oon ehkä mennyt tän koko peli on läpi. Joten tää on tämmöstä omaa pohdiskelua lähinnä. Mutta tämä tallentaa noin näppärästi. Ja mutta kun ensi kerralla selvitetään, miten me päästään sinne Mistille, vai päästäänkö me sinne nytten. Ja... Mennään eteenpäin kantoon, ei sen muuta, ei sen kummempaa. Nähdään ensi kerralla, somarjessa.